Huomenta päivää. Sehän on tota uusi viikko ja uudet kujeilut. Kauheako on sattunut tuota vähän kauttopina. Tuleekohan nämä sylliin nämä puut? Sattunut tyveet tuota sammaa suuntaan. Joo, eipä sinne tuota viikonloppuna oikeastaan mitään ihmeempää tullut touhuttu. Ihan vaan voi sanoa, että makoin. Eipä sitä ollut oikein mitään tehdäkään. Tää oskat on ollut vaikeaa, kun alkaa tuota. Sen verran on heikko olo vielä sitten koronasta, että eiköhän alkaa mitään tuota. Mullistavia tekemään. Ulkona kävellä limpalle. Jokivarressa siinä. Ja lauantaina ne piti viisut kahto alusta asti tieten. Herranen aika mikä souvi siitäkin nousi. Lukee tuota lehtiä. Jos ei kerran pärjää, niin ei pärjää. Tämä on se normaali tapa, että ne alkaa se ulina jo salaliittoteoriat jylläämme. Tähän on nämä oikein tuoreita putit tähän. Tämä on tämmönen vakio hankintapaikka aina. Tähän tulee aina tuota, silloin tällä jokunen kuorma tukki. Ja ne vaan ilmestyy tähän. Jumalattomat aukot on tässä ympärillä. Isännät omikseen touhua, niin totta se kannattaa pystyä ajamaan kauempaa tuolta. Ei siinä mitään. Hyvät on pinot, ei sen puoleen. Mehtakoneet, omat koneet, niin on mitä ne ajelee tässä. Pinot on varmasti paremmat kuin monella katsota päivän täykseen ajavalla. Massaa niitä, ei tuukko ne tuota. Ne käyttää ne omiin tarpeisiin se massapu. Thank you.
nähdä minkälainen viikko se tulee, kun on meillä hengitty. Ja ei hirveästi oo mitään ajia, eikä ne ota kyllä saadakaan juuri vasta, että nytkin vähän niinku. Omipäin tästä otan näitä tukkia ja vien tuonne. Vähän niinku on. Tai en mieti, no tästä oli kyllä alun pitäen tarkoitus ottaakin näitä tukkia, vaan sitten tuli ajojärjestelijältä viesti, että ei saa viiä, että sahat on niin täynnä. Niin, että sanotaan, että ei kirkko niin täynnä ole, etteikö pappi sinne sopisi. Tarkoitus tuossa viljimiä ottaa, kun alle ajosuojahan mulla piti tuosta siirtää vasemmalta puolelta. Miten se oli tärinestä? Tullut vähän ulospäin. On komia, on aamu kyllä taas. 40 astetta on lämmintä. Näyttää, että tuli sitten komia pää. Melko on kirkas taivas. Svansteinin hiihtokeskus on tuolla. Just tuolla. Kouran kohdalla tuolla. Näkyy kaukana. No. Ettäkö ei ole kulmasta uudesta käytetystä autosta niin tuota mitään. No sehän se kyllä periaattaako se oli. Tähän kyllä hallilla oltiin tuossa. Ilmoitti sieltä sen jätkettä sen pari, oliko se parin viikon sisään luovutettavissa se auto, kun ne oli maalanneet sitä ja lain. Siinä oli jotain lommoja ollut hytässä, niin ne. Olivat sitä laittaneet ja viksanneet ja tuli se auton myyjä ilmoitti sitten, että he saa kohta sen auton sinne ja että he alkaa siinä karjapuskurin laittamaan paikalle ja kyllä ne valorauvat ja ne alkoivat ne laittaa vielä paikalle, niin sitten katse saapi sieltä kuulla. Että kerran on asiallista toimintaa myyjältä, että ei resurssakunnossa myy vehkeitä pois. Ei se kyllä resurssakunnossa ollutkaan mitä kuvia näkyy tuolla myynti-ilmoituksessa. Thank you.
ne laittaa ne puskurit ja muut paikalle, että ei tarvitse alkaa tullissa mitään värkkäämään. Ne saattaa olla tietysti tullissa kyseelle, jos niitä pankkojen välissä on karjarauta ja valorauvat ja lisää valot sun muut. Ilmaisia on, niin ei niitä tuota niin vaan sattuu, kun se ei ole EU-aluetta. Niin minä ainakin luulen. Eikä te muuten niitä ala laittamaan paikalla. Niinpä sopivasti pilviin tuo aurinko. Ei hirveän iso pilvi ole. Justiinsa paistaa tuota pahimmalle silmiin. Pinoinen lappu oli tuossa, mitä melkein ottaa, kun tästä ei ajomäärästä ei ole tietokoneella. Ottaa tuo tuota omiin kätöisiin tuosta. Jos saa naputella tuota. Tehtaalla tuossa sahalla laittaa tuota tasku. Sahalla kaapi naputella kuormaa sisälle, tietää erään numeron. Kovasti kuulostaa nyt tuota koronaa olevan liikenteessä ihmisillä. Herran aika silloin kun pandemia oli. Nyt kato kun eilen, niin tuossa näin tuttuja ja sitten kävin tuossa entisen vuokranantajan luona istumassa, kun se siinä pihalla joi kahvia, niin pysähdyi siinä. Niin se tähänkin oli viikko sitten koronassa. No niin, se olin minäkin. Sillä oli sukulaisia ollut ja tuttuja ollut, ketä siinä oli niitä. Luettelin, että kaikki kanta oli ollut. Thank you.
vastaa, niin täällä on häikäsetu. Vaakaruuttu. Auringot tänään, että mitä siellä on. Mitä siellä on kyydissä? Pitkiäkään ei sen polli. Hirmu pitkiä eivät oo. Tasoittelupuu.